uusi päivä valkenee Muumilaaksossa kauniina ja rauhallisena. Mutta nyt kaikki näyttää jotenkin erilaiselta. Kaikki on peittynyt tomun alle. Huomenta, Piisamirotta. Mitä on tapahtunut? Miksi kaikki on muuttunut harmaaksi? Siinäpä kysymys. Kuka tietää, miltä asiat näyttävät ennen maailman loppua? Maailman loppua? Muumipeikon uteliaisuus herää. Mitä nyt? Ajattelimme, että te voisitte lähteä retkelle katselemaan tähtiä. Niin, observatorioon. Ja se vie hänet mukaan huimaan seikkailuun. Pitäkää hauskaa. Älkää vipykö liian kauan. Tove Janssonin klassikkokirja nyt elokuvana. Muumi ja punainen pyrstötähti. Oi ei! Muumipekko, varo! Joku luikertelee sinun takanasi. Auttakaa! Siitä saat, koko vaniljoke! Siitä! Äiti olisi ylpeä meistä nyt. Lähde Muumipeikon, Nipsun, Nuuskamuikkusen ja muiden tuttujen ystävysten mukaan. Enää sinun ei tarvitse pelätä. Oi kuinka rohkea sinä olit. Jännittävälle matkalle. Pilvet näyttävät ihan vadelmajäätelöltä. Komeetan arvoitusta selvittämään. Voi kamala, miten suuri se on. Ja pelastamaan Laakson väki. Muumi ja punainen pyrstötähti. Huikeana 3D-seikkailuna.